No niin, otetaan sitä toinen kamera. Action kamera paluumatkalle sitten. Kun mut tähänkään niitä pidikkeitä eikä telineitä. Tää on niin hutera käsissä, että nyt tullaan tässä järvellä. Vittu, voi tippua. Tää voi itekin tippua, heittää sen verran nupista. Joo, siinä on hyvä rillipaikka tässä, olisi mukava joskus rillata. Joo, sitten on tuo huikee kallioseinä. Tuolla on se vielä, tuolla pääsee vielä korkeampi. Äsken sitten heittänyt tästä semmoinen pieni lenkkiä. Tälläkin kameralla. Tässä on laajempi tuo kuvaus. Laajempi tuo kuvaus. Vittu, nyt se meni tuo ruutu pimeäksi. Mä en tiedä mitä tää kuva. Niin. Joo, onhan siinä kiveä kerraksi. Eiköhän lähetä takaisin päin. Tää paikka on nähtynä. Ei mun tänne tullakaan muuta kuin pikaisen katsomaan. Tässä puolta tuntia vielä tänne on mennyt. Joo. Ihan mukava paikka. Mä haluan, että on paljon aukeampi, ettei täällä on nää pontteja. Kasvillisuutta, mutta tämä on aika reippaasti tuo kasvillisuutta. Joo. Olisi hyvä tulla kalliokiipeilleen. Joku on varmaan sitä tehnytkin. Luulisin. Murhaispesiä on aika reippaasti. Kyllä sitä jotain leiri, vanki, mikä se oli se. Sitä mä en kyllä nähnyt koko matkalla, että missähän se mahtui sitten sijaita. Kai se jossain tuossa oli. Tuo aika olematon. Olematon tuota. Paikka, kun ei sitä nähnyt. Takaisin päin. Pikaa käveliä. Nyt se koukarin loppu. Tää olikin aika risukku metsikköstä. Miten se näytti niissä kuvissa silloin? Milloinhan ne olette otettu? Tää näkyy tuota kuvia. Ei se näyttänyt noin. Taisi laulu, niin paremmat kuvaustaidot. Meneekö varmaan? Ui vittu, kun sä ikäihin oksaa saatana. Mikähän se on saatana. Oh, no siinä sai päivän liikunnan. Reissumies. Tomaattijuusto. Timjamin rakuna, musta pippuri. Reissumiesleipäkin syöty. Tuossa ja yksi huikka otettu ja
taas jaksaa autolle asti. Kyllä. Sen verran pikaista tää mun kuvaaminen, että kukaan ei saa varmaan kyllä yhtään mitään selvä, mitä täällä näkyy ja mitä täällä tapahtuu. Siinä on taas iso muurahaispes. Keko. Joo. Nyt tullaan tähän vittumaiselle paikalle. Vittu lippuu tää kamera tonne, niin sit vitulta. Uuhakaa. Ai. Pääskö välillä kuvata reissun meistäkin? Uuhakaa. Vittu mikä purikko. Saatana. Äkkiä mökille saunaa vittu. Okei, mökitsut on jo tuo. Heittää kaikki vaatteet pois ja ajelee munasilla. Semmonen vauhti päällä, että perranä soikko. Meinaa tulla kuuma. Hemmetti. Pitäis vähän hiljentää tahtia. Nyt tullaan jo niin lähellä, nyt ei pitänyt suurempia risukota olla. Hiljentää. Kiemme autolle isältä. Ei tää oikein, tää retkeily ei oo mun juttu. Tää on se mukava käydä, mut en mä tämmöstä risuuksessa tykkää peitä. Kulukee. Ainakin, no jos on kunnon vehkeet, niin sitten, mutta kun leveä lahkee, niin tää tänään jamaekset vai mitkä onkaan saatana. Tummus saatana sandaalit ja villasukat housun lahkeen päällä. Niin tää nyt ihan paras mahdollinen retkeilyväline. Jää se kallio. Tuolla joku maa louhostaa joku tuolla ilmeisesti. Joku koneääniltä kuuluu. Ihmette, no siinä on niin iso kallio, että se siitä niinkään kuulunut se ääni. Mutta tuolla parkkipaikalla, niin tänne tullessaan koko ajan sillä hurissa, mutta tonnepäin niin ei kyllä kuulunut yhtään mitään ääntä. Taas on iso murhaiske, kun joko ollaan kohta perillä pelkin. Tää on niinku takaa, perille, takaisin perille. Oli tässä muutama etappi. Aika lähellä ruvetaan olemaan. Ei tää ollut paha matka, mutta huonot varusteet vituttaa, kun voi noita kahdeikkoa saada. Et töykät nilikos. Oho. Se oli nopea tutkimusretki sääntänä tuo. Sinä ei kauan sukka suhisu tässä hommassa. Jaa, nyt me ollaankin tuossa jo päämäärässä. Pääperikkeellä, mikä se on? Määränpäässä päämäärä. Huh.
Oho. No, tulipa koettua tuo Goljati luontopolku. En minä tiedä, no ihan menikö mä sinne loppuun asti, vaan niinkö lyhyt se oli. Tai joka tapauksessa. Mersukin on lähtenyt. Joka tapauksessa niin tuli paha tarkistettu tilanne. Otettu tämmönen ulkoliikuntaa. Joo. Niin eipä siellä oo siellä joku varmaan tommonen polku mennyt vielä tuota. Tuolta näköjään mennyt tonne joku. No, olisiko siellä sitten ollut sitten jotain sotavanki leiri vittu ja vittu ytykkä. Perkele itikka, menen vittu pörisemästä saatana. Täytyy käydä vittu se vittu. Pääsee aukolla. Nyt täytyy lähteä hutoon hyttysiä hervottaneen. Hohoja. Tuolla pääsee sotavankin leirimäpä. Tuosta pääsee oikealle kääntöön. Käy kahtoon sekin. Selvä. Tämä oli Goljati luontopolku ja minä olen Wilsoni Oskar. Terve.